Jees, jees, palataan. Kiitti, moi! Joo, mä lähetin sen sulle eilen sähköpostilla, joskus kahden maissa. Eli sä haluat ne kaksi siihen samaan tiedostoon. Okei. Onko sulla ne tiedostot valmiina? Joo, eli kannattaa avata ne molemmat, niin se on helpompaa. Jees, jees. Joo, eli nyt sitten right-klikkaat, etit sieltä sen V2. Ja eli oikealla, hiiren oikealla puolella näppäimellä klikkaat sitä. Löytyykö? Joo, no niin, jees, jees. Eli sitten klikkaat, eti sieltä se thumbnails-kohta. Mä en nyt varma, että mikä se on suomeksi. Okei, ja sitten laitat sen hiiren sinne oikeaan yläkulmaan. Ei kun vasen, vasen. Ja sitten mulla se on, siellä lukee view, sulla se on varmaan näkymä tai näytä. Joko kolmas tai neljäs siitä. Eli se, mikä tulee siihen alas. Joo. Eli nyt sitten yritä raahata sitä sinne sivupaneeliin. Eli tavallaan niin kuin klikkaat sitä. Ota siitä koko hommasta kiinni. Sen pitäisi kyllä toimia. Okei, no miltä se nyt näyttää? Okei, eli koitetaan ihan perus copy-paste. Ei sitä komandia, vaan control. Joo, eli koita sitten painaa sitä next. Eli seuraava. Seuraava. No kato, että löytyykö se sieltä latauksista. Okei, eli nyt painottaa sitä oikealta. Ominaisuudet ja mitä se sanoo. Ei siis sitä, vaan ne sivut, jotka sä haluut. Klikkaa niitä molempia, eli command ja sitten paina. Ja sit klikkaa OK. Ei sitä, mikä sulla on nyt siinä valittuna. Ota vaikka se eka ja toka ja sitten OK. Eli nyt sen pitäisi löytyä sieltä Finderista. Eli tuppa klikkaat vaan. Eli ihan sinne vasempaan laitaan ja rullaat alas. Ihan alas. Löytyykö? No kato sitä toisesta kansiosta. Ei, kun se työpöydällä oleva. Klikkaa siitä. Sitten mä ylös taas. Sitten valitse se tiedosto. Ihan sieltä ylhäältä. Joo. Sitten tulosta. Sieltä alhaalta. Just se. Hyvä. Paine siitä. No, sait sen. Yes, mahtavaa. Miksei iskä voinut auttaa?